No niin, täällä meikäläinen laittaa vähän leipää tuossa itselleni syöntiin rajuustoa. Sitten on julmusti kolaa tuossa vielä vähän sen ja Sellaista. tässä vähän sen. Noin. Ja sitten on justiin tiskaa, ei kun putsaamassa tämän altaan tiskelistä, tai kuivausaltaan putsaamassa vähän parempaan suuntaan, että se on puhtaampi, se on likainen toi. Ja sitten varmistan vielä tänne, että tämä on hyvä tämä toinen allas. Tulee likaset tähän, että tämä on ihan likainen jo valmiiksi. Sitten voidaan vetästä siihen lämpimät vedet tähän jo valmiiksi tiskiä varten, kun kohta aletaan tiskaileen. Niin tästä se lähtee. Siitä sitten kuumat vedet siihen vaan ja sehän höyryää nyt aika mukavasti se vesi. Sellaista siinä sitten. Vedetään tiskivesi siihen ja meikäläisen on täällä tiskit odottamassa. Täällä noi tulee tuossa tiskiin ja täällä on tällaista pientä tiskiä. Täällä on toi täytyy tiskata tosta ja tällaista. Ja sitten mä imuroin tän lattian. Tää lattia on niin ruokottomassa kunnossa, täällä on ruokaa joka paikassa, niin mä imuroin lattian kohta. Ja tällaista. Tässä se alkaa se meikäläisen pieni torstain pieni siivoaminen. Noin. Ja sitten eiku tosta vaan sitten fan laittii san eiku faaku fan rights. Tällästä sitten sinne. Alkaa kohta tääkin loppuun. Noin. Näin se sitten tulee, että tiskit sinne sitten, että eli tää on liian ruokottoman näköinen, toi menee sinne ensiksi tolloin. Sitten mä otan sinne tommosen valkoisen lautasen, tavallisen tän. Sitten lähtee tämä, noin. Sitten tulee nämä astiat tähän, nämä. Noin. Menkööt sinne. Noin. Mitäs muuta? Tommonen on likainen. Toi. Tämä. Tää täytyis pestä. Juustoastia pestään. Se on niin likainen. No niin, siinä on nyt taas hetkeksi astioita ja tonkin mä pesäsen tosta, kun se saa olla siellä heti. Noin. Nyt se on täynnä taas astioita ja meikäläinen kohta tiskailee ja pesee astioita. Ja tästä se lähtee tää aamu. Tai iltapäivä tästä käyntiin torstaina. Iltapäivä sitten käyntiin ja näillä eväillä mennään tähän torstain iltaan. Että päiväseen iltaan melkein kohta ei ihan vielä, mutta näin. Ei muuta kuin tiskiä ja siivoamista ja näillä mennään näihin kuviin, näihin tunnelmiin, se on siivouspäivä.